ja Akka Tiira ja tarkentaa. Sanasarjan asioita arvottaa. Tsä! Salasaaren salanäytelmä. Upo uusi koko perheen seikkailu Keski-Uudenmaan teatterissa. Ensi ilta 13. lokakuuta 2022. Ei ole sopivaa. Salasaaren kellonsoittaja. Lemmulemming, sopuli. Sipuli, selitä tämä. Salasaaren salanäytelmä. Upo uusi seikkailu. Keski-Uudenmaan teatterissa ensi ilta 13. lokakuuta. Tämä tarkoittaa, että Salasaarelle saapuu seikkailijoita. Ei ole sopivaa. Tervetuloa Keski-Uudenmaan teatteriin katsomaan Salasaaren salanäytelmää. Esitykset lokamarraskuussa.